Otettua hydrauliikkaa luonnosasteella Hydraulics Powered by English. Mennään katsomaan tässä ensin tätä hydrauliikkaa, englannilla tehostettua hydrauliikkaa. Etusivun klikkaus johtaa hydrauliikkakirjan sisältösivuun. Sisällysluettelo on kaikki sisällysluettelon otsakkeet ovat interaktiivisia ja johtavat sitten siitä likattaessa johtavat kyseessä olevalle sivulle. Katsotaan tässä aluksi hydrauliikan venttiileitä. Likataan hydrauliikan venttiilit kappaletta 3. Katsotaan mitä seuraa. Linkki johti kirjan kappaleeseen 3. Hydraulic valves, hydrauliikan venttiilit. Hydrauliikan venttiileitä on kolmenlaisia, 3 erityyppistä: pressure control, directional control and volume control. Pressure control, paineenhallintaventtiilit, directional control, suunnanhallintaventtiilit, suuntaventtiilit, volume control, virranhallintaventtiilit. Valves are the controls of the hydraulic system. Venttiileillä hallitaan hydrauliikan järjestelmää. Ne säätävät painetta, virtauksen suuntaa ja virtauksen määrää. They regulate the pressure, direction and volume of oil flow in the hydraulic circuit. Venttiilit voidaan jakaa 3 päätyyppiin. Valves can be divided into 3 major types. Pressure control valves, paineen säätö, rajoitus ja hallintaventtiilit. Directional valves, suuntaventtiilit. Volume control valves, virransääntöventtiilit. Kuva näyttää näiden 3 venttiilityypin perustoiminnan. Paineen rajoitus- ja säättöventtiileitä käytetään rajoittamaan tai alentamaan järjestelmän painetta, vapauttamaan pumppu tai säätämään järjestelmässä tarvittavaa painetta. Paineensäätöventtiileitä ovat paineen rajoitusventtiilit, paineen alennusventtiilit, jaksoventtiilit ja kuorman vapautusventtiilit. Kirjan sisältä kirjaan alkuun päästään aina, niin kuin netissä yleensäkin, Control Home. Control Home päästään kirjan alkuun sisältösivulle. Otetaan toisena esimerkkinä paineenhallintaventtiileistä Pressure Reducing Valves, paineen alennusventtiilit, klikkaamalla jälleen sisältösivulla sisältökohdetta päästään kyseiseen kohtaan kirjan sivulla, olkoon se lähellä tai kaukana. Jepulis, näin päästiin kappaleen 11 sisälle. Pressure Reducing Valves, paineen alennusventtiilit. Näitä paineen alennusventtiileitä löytyy 2 tyyppiä. Alennettu paine vakiosuuruinen tai sitten 2. pääpaineista riippuvainen tietyn määräinen alennus. Vakioalennettu painetyyppinen venttiili syöttää toisiopiiriin kiinteäksi sovitetun paineen riippumatta pääpiirin paineesta niin kauan kuin pääpaine on toisiopiirin painetta suurempi. Vakiopaineen alennustyyppinen venttiili antaa toisiopiirin pääpaineesta riippuvaisen tietyn suuruisen alennuksen. Esimerkiksi venttiili voi olla säädetty antamaan 4 megapaskalin suuruinen paineen alentamisen. Jos järjestelmän paine olisi vaikkapa 15 megapaskallia, alennettu paine olisi tällöin 11 megapaskallia. Jos järjestelmän paine putoaa 10 megapaskalliin, venttiili alentaisi toisiopaineen 6 megapaskalliin.
Alennetun paineen vakiona antava venttiili toimii tasapainottamalla toisiopiirin alennettu paine säädettävää jousta vastaan, joka pyrkii avaamaan venttiiliä. Kun toisiopaine putoaa, jousivoima avaa venttiiliä nostamaan painetta ja pitämään alennettu paine vakiosuuruisena toisiopiirissä. Vakiosuuruisen paineen alennuksen antava venttiili toimii tasapainottamalla pääpiirin paine vastaan yhdessä jousivoima ja alennetun paineen aikaan saama voima karalla. Jos paineelle alistetut pinta-alat karan sisä- ja ulkopuolella ovat yhtä suuret, on paineen alennus jousivoimaa vastaava. Huomaa kuristukset kuvassa 2. Nämä ovat avaimia paineen alennukselle. Sulkien osittain öljyn virtauksen painonalennusventtiili tekee tehtävänsä. A pressure reducing valve is used to keep the pressure in one branch of a circuit below that in the main circuit. When not operating, a pressure reducing valve is open. Figure 1. When it operates, it tends to close as shown. The two types of pressure reducing valves. 2 paineen alennusventtiilin tyyppiä. Pressure reducing valves can operate in 2 ways. Nämä paineen alennusventtiilit toimia 2 tapaa. Fixed amount reduction, kiinteä määrän alennus. Constant reduced pressure valves supply a fixed pressure regardless of main circuit pressure, so long as it is higher. Kiinteästi alennettu paineenalennusventtiili syöttää sovitetun paineen riippumatta pääpaineesta niin kauan, kun pääpaine on korkeampi. Fixed amount reduction valves supply a fixed amount of pressure reduction, which means that it varies with the main circuit pressure. Kiinteän alennuksen venttiili syöttää kiinteän määrän paineen alennusta, mikä tarkoittaa, että se vaihtuu, alennettu paino vaihtuu pääpaineen vaihtuessa. For example, the valve might be set to give a reduction of 4 megapascals. Esimerkiksi venttiili voidaan säätää antamaan 4 megapascalin alennuksen. If a system pressure was 15 megapascal, the valve would reduce pressure to 11 megapascal. Jos systeemin paine on 15 megapascalia, venttiili alentaisi paineen 11 megapaskaliin. If the system pressure is dropped to 10 megapascal, the valve would reduce pressure to 6 megapascals. Jos systeemin paine putoaa 10 megapaskaliin, venttiili alentaisi painetta 6 megapaskaliin. Näin.